Moi, mä oon Mikko Kalliola, A-Wight Bang Oy luova johtaja. Ja mua pyydettiin kertomaan muutaman minuutin verran, mitä tapahtuu minusta menestysvalmennuksessa. Ja ihan alkuun pitää sanoa, että se ei siis todellakaan oo mitään semmoista life coaching -paskaa, missä mietitään pitkän tähtäimen prosessia ja sitä, että mistä olet tullut ja minkälainen lapsuus sulla oli ja mitä haluat jättää tuleville sukupolville. Vaan se on enempikin semmoinen life coachingin turpaanvetopaketti, hiittitreeni, syvä sukellus. Se on tarkoitettu kunnianhimoisille ja nälkäisille itsekkäille yksilöille, jotka on valmiit tarttumaan toimeen ja tekemään ihan mitä se vaatii, että saavuttaa ne omat tavoitteensa. Se on kolmevaiheinen valmennusohjelma, missä vaiheessa yksi käydään toki läpi sitä, että kuka sinä oikein olet. Minkälaisia henkilökohtaisia tavoitteita sä oot asettanut itsellesi, minkälaisista asioista sä oikein unelmoit. Pitää olla jonkinlainen suunta, että tietää, että mitä pitää oppia, mitä pitää hankkia tietoja, taitoja ja ennen kaikkea noin seuraaviin vaiheisiin, että mitä me paketoidaan tuotteeksi ja miten me se myydään. Niin pohja luodaan tässä vaiheessa. Ja nyt, älkää ymmärtäkö väärin, me ei mietitä mitään 10-vuotissuunnitelmaa tai sun ei tarvii naulata lukkoon, että tällaisia asioita mä haluan, musta isona tulee lentäjä. Vaan tärkeintä on se, että sulla on seuraavat stepit selvillä. Sulla on niin kuin naulattuna kiinni se, mitä tapahtuu tänä kesänä, mitä tapahtuu ensi syksynä, mitä tapahtuu seuraavan 3 kuukauden aikana. Haluan kirjoittaa kirjan tänä vuonna, haluan juosta maratoni alle 5 tuntia. Yksinkertaisia juttuja. Jotta sä tiedät, että mitä sun kuuluu tehdä. Vaiheessa 2 tässä ohjelmassa siis paketoidaan se sun osaaminen tai edustamasi yhtiön osaaminen sellaiseksi tuotteeksi, houkuttelevaksi brändiksi, että se kiinnostaa tulevaisuuden asiakkaita, ostajia, mahdollisia työnantajia ja yhteistyökumppaneita. Eli tässä vaiheessa 2 puhutaan ennen kaikkea henkilöbrändäämisestä ja oman osaamisen tuotteistamisesta. Mut kun meillä on tavoitteet selvillä, meillä on tuotteistus selvillä, niin vaiheessa 3 me keskitytään ennen kaikkea siihen, että miten se sun tuote myydään ja kenelle se myydään. Jos sä haluat, että muodin maailma tuntee sut 5 vuoden kuluttua, niin et sä todellakaan harhaile Helsingissä, vaan käydään läpi, että ketä sun pitää kohdata Pariisissa ja kuinka sä myyt tän sun kiinnostavan brändin heille. Ja kyllä, tämä vaatii osallistujilta aivan helvetisti. Niiden jaksojen välissä sun pitää tehdä se duuni ja sun pitää sitoutua siihen tekemiseen. Ja jos et sä sitoudu siihen käytännön tekemiseen, treenaamiseen, harjoitteluun, tietojen taitojen hankkimiseen, niin silloinhan sä halusit jotakin muuta enempi kuin ne sun henkilökohtaiset tavoitteet. Jos makaat mieluummin sohvalla, kun treenaat maratonia varten, niin sähän halusit enempi sohva perunoida kuin olla hyvässä seipissä. Minusta menestys seuraava ryhmämme tempastaan käyntiin Kuopiossa. Ja sitten en tiedä, koska lähtee seuraava. Tarkkaile www.bang.fi. Mun nimi oli Mikko Kalliola, A-Wight Bang Oy luova johtaja. Täällä mä oon Helsingissä menestyvien, onnellisten, kauniiden ihmisten keskellä. Aivan niin kuin itsekin.